Sitten on yksi mies jäljellä, joka voi enää uhata tässä voiton valumista Egyptiin. Ja hän on maailmanmestari, kuusinkertainen arvokisa, mitalisti Tero Pitkämäki. Viimeinen heitto Terolta. Ja nyt odotetaan Terolta kyllä jättikaarta. Hyvän näköinen asento, voimaa on paljon ja se mene, näyttää kyllä menee. Fantastinen! Onko 90? Tero Pitkämäki vä! Nyt on taivaan. Ei ole 90 ihan, mutta kaukana on. Tero Pitkämäki lähes 90. Fantastinen kaari viimeisellä heittokierroksella. Ai mikä tempun Pitkämäki tekee, mikä kilpailen hermot tällä nuorella miehellä ovatkaan. Katsokaa tätä heittoa, GS lähtee korkealle. Onko 90 tosi asia? Fantastinen heitto, 89.09. Tero Pitkämäki on uskomattoman kovassa kunnossa, 89.09. Täysin tyynellä stadionilla, se on pakko sanoa nyt tämän heiton aikana. Ei minkään näköisiä apuja tuulista tule tähän heittoon. Että tämä on kyllä todella kova suoritus verrattuna vaikka JK 91. Mahti heitto!